jälleen toiseen päätyyn. Nyt on palkopaitoja reilusti. Sitten sieltä tulee ensimmäinen kova paikka ja sieltä tulee hyvä, hieno laukaus. Se on Jens Lööke, joka vie Sportin 1-0 johtoon. Seuraa hienosti tuon Blomqvistin torjuman kiekon ja nopea kääntö Sportilla tässä tilanteessa. Tilanne 0-1. Komea maali Sportilta tähän paikkaan. Paikkoja kyllä tähän ensimmäisen erään ja lähellä oli tuo tasoitusmaali. Emmanuelsson tulee vieläkin. Okei, sinne takakulmalle. Nyt on helppo työ sitten Julius Juntilalla iskeä tämä ottelu yhteen. Hieno nopea hyökkäys. Ja Petter Emmanuelsson tarjoilee Julius. Junttila pistää kiekon maaliin. Ja tämä nyt on helppoa hommaa. Tyhjiin iskeä. Ja tilanne on 1-1. Hieno hyökkäys kotijoukkueelta. Joukoille. Miten on Marjamäen pelikirja purrut tähän alkukauteen ja ovatko kaikki sitten vihe sitten vaara paikka ja sitten kiekko maali ja tämä on tahtomaali. Se on Petter Emmanuelsson, joka survoo väkisin kiekon ohi Rasmus Reijolan. Ja kotijoukkue siirtyy 2-1 johtoon. Siinä kiekko, harmittoman näköinen tilanne. Kiekko pyörii siinä Sportmaalin läheisyydessä ja sieltä se vaan pomppii sitten. Tässä näin pelaajien luistimista se tulee ja sitten paraatipaikalta pääsee kyllä Emmanuelsson tökkäämään tuon kiekon sisään. Mutta tämä toisen eränkin puoliväli samassa. Junttila, nyt on vaarallisen näköinen paikka. Junttila hakee sieltä hienosti Leskisen, joka tarjoilee vielä Junttilalle sinne takakulmalle. Ja nyt oli kyllä makea hyökkäys kotijoukkueella. Siinä sahataan koko Sport-puolustus halki, rikki, poikki ja pinoon. Ja Junttila pääsee pistämään illan toisen maalinsa tyhjään verkkoon aivan niin kuin ensimmäisenkin. Lassi Vanhatalo. Vanhatalo vie tämän aloituksen. Sieltä tulee sitten Björkvistin hieno töitti ja sitten komea maali Turuselta. Kiekko ajautuu sinne maalille Turuselle. Ja Turunen ei enää ehdi tästä paikasta erehdy. Kaksi paikkaa on ollut Turusella ja tässä ottelussa ensimmäisessä erässä yksi avopaikka. Ja sitten toisessakin erässä yksi, mutta nyt sitten osuu. Ja sieltä se jälleen kaivetaan sieltä kulmasta omille tuo kiekko. Ja Tiivola tarjoilee sen vielä tuonne maalin eteen. Siinä hieno pelaaminen Tiivolalta ja Björkvistillä. Siellä jää vantaja sitten jälkeen. Ja viisikkona lähdetään kärppämaalin takaa. Hyry, hieno syöttö laitaan. Sieltä tulee Hermonen ja hieno laukaus. Hieno hyökkäys kärppäneloselta. Julius Hermonen iskee kiekon takakulmaan. Hieno koko viisikon hyökkäys, joka lähtee tuolta kärppämaalin takaa. Ja Hermonen ajaa tästä Hyryn syötöstä laidasta sisään. Ja siitä lähtee P-pisteen päältä ja Reijola on yllätetty viidennen kerran. Aivan varmasti. Ja miksi näin ei olisi? Arnio siellä hyvin taistelee, mutta sen jälkeen jälleen kärppäpelät tulevat Anttilan laukoja. Ja Anttilako tekee? Kyllä tekee. Sieltä pienestä kulmasta se laukaus lähtee. Ja pienestä kulmasta se menee kyllä sisäänkin, mutta ei saa Reijola pidettyä tuota etukulmaa kiinni. Ja Marko Anttila. Iso mies iskee maalin. Ja Anttila on ainakin täällä nuorison sydämet jo valloittanut. Nämä kaksi harjoituspeliä, mitkä itse olen täällä paikan päällä ollut. Luuleja ja Sporttia vastaan, niin kuvio on saatu jälleen pystyyn. Rundblad on ahkera laukoja tuota viivasta levittää. Turunen laukoo. Siinä kyllä hyvä on vanttajan blokki, mutta sen jälkeen kiekko maalille ja se on Joonas Kemppainen, joka maalin edessä on ja iskee kiekon seitsemännen kerran. Nyt se ylivoima tuo sitten tulosta, kun tarpeeksi kauan harjoittelee. Ja vai onko se sitten Kunik? Kunik se taitaa olla siellä sitten loppujen lopuksi. Kuka tuon kiekon maaliin pistää. Tuossa tulee tuo hieno vanttajan blokki ja tästä näin. Ja joo, kyllä se on kuninkin mailla. Siellä on Kemppainen, nostaa siinä sopivasti jalkaansa vielä. Ja